Työ tuotti tulosta ensin pistesijoina olympiakisoissa 2021 ja MM-kisoissa 2022. Sitkeys palkittiin Münchenin EM-kisoissa, kun huikea kolmen Suomen ennätyksen kilpa toi Euroopan mestaruuden. Tämä on sellainen palkintokategoria, että mä olin jo aika otettu, että mä pääsin tähän ehdokas nelikkoon mukaan. On pakko sanoa, että vikat puoli vuotta on mulle ainakin alleviivannut sitä urheilijan esikuvan roolia, ja mä toivon, että pystyn jatkossakin kantaa sitä ehkä vastuutakin kunnialla. Tämä on mulle tosi merkityksellinen palkinto. Mun on ollut jotenkin aika helppo ymmärtää, että miksi se oma menestys on niin kuin sille urheilijalle itselleen sykähdyttävä hetki ja niin kuin merkittävä asia, mutta se mitä mä oon tässä viimeiset puoli vuotta ehkä nieleskellut on ollut se, että mulle on tullut aika selväksi myös, että mitä se merkitsee niille, jotka sitä urheilua seuraa. Laajan otannan tutkimustiedolla sanoo, että suomalaiset miehetkin itkee. Ja nyt on kuitenkin ehkä se tärkeä hetki kiittää myös mun tiimiä, mun Golden Four, eli Jarno Koivunen, Tero Heiska, Hanna-Leena Ronkainen ja Jukka Kangas. Ja mä uskon, että, että tällä viiden tähden tiimillä saadaan aikaa myös sykähdyttäviä urheiluhetkiä jatkossakin.